Haminan voiteluainetehtaan öljylaboratoriossa on maailmanluokan osaamista voiteluaineista, niin Tommi, teillä on pitkä historia täällä tosiaan tutkimisesta. Joo, kyllä pitää paikkansa, että näissä tiloissa on jo vuodesta 1992 asti harrastettu voiteluainetuotantoa ja sitten laboratoriotoiminta on alkanut samaan aikaan. Ja te olette viime aikoina tehnyt täällä todella mielenkiintoisen tutkimuksen hydrauliikkaöljyistä. No kyllä, se on ollutkin melkoinen tutkimus. Siinä on kaikkiaan 23 hydrauliikkaöljyä, jotka edustaa hyvin kattavasti Suomessa tällä hetkellä käytössä olevia iso VG46 hydrauliikkaöljyjä. Ja tutkimukseen on valittu nämä multiseasonal öljyt, eli korkean viskositeetti-indeksin hydrauliikkaöljyt. Ja kyseessä on tosiaan sen luokan tavaraa, että se on työkonekäytössä esimerkiksi sellaista, mitä suositaan. Kyllä, erittäin suosittu voiteluaineryhmä, hydrauliikkaöljyryhmä. Ja sitten kun kuukausitolkulla ammattilaiset huippulaitteilla tutkii, niin siellä tutkitaan varmaan niin kuin atomeita, mutta tiivistä, niin kuin mitkä oli sellainen keihäänkärjet, mihin siellä keskityttiin niin kuin ominaisuuksissa? Joo, eli kaiken kaikkiaan öljyistä on tutkittu yli 20 parametria, joista jokainen on tietysti tärkeä, mutta sitten on keskitytty niihin, mitkä on käytön kannalta erittäin merkittäviä, kuten ilmaerotuskyky, veden erotuskyky ja ennen kaikkea Suomen olosuhteissa erittäin tärkeäseen asiaan, eli kylmävoitelevuuteen, kylmäjuoksevuuteen. Eli tosiaan siellä haettiin just niitä, että jos mietitään metsäkonekäyttöä tai kaivukoneita, puutavara-autoja ja muuta, niin ne on ne, mitkä Suomessa ratkaisee. Kyllä, nimenomaan. Eli tarkoitus oli hakea tämän testin perusteella niitä öljyjä, mitkä todella sopii näihin pohjoismaisiin olosuhteisiin. Ja täällä Haminassahan on tietenkin sitten muun muassa Teboilin-öljy kehitetty kautta historiaa, missä on keskitytty täysin suomalaisten asiakkaiden tarpeisiin. No kyllä, ja näin niin kuin tutkijan näkökulmasta, niin nämä Teboilin-öljyt oli yhdet öljyt näiden muiden öljyjen joukossa, joita tutkittiin samoin perustein kuin kaikkia muitakin öljyjä. Niin katsottiin, kuinka ne sitten sijoittuu verrattuna näihin muihin öljyihin. Ja tehän olette näissä tutkimuksissa täysin puolueeton, sertifioitu tutkimuslaitos, että siinä ei vedetä mihinkään suuntaan. No se pitää täysin paikkaansa, sillä olemme ISO 17025 akkreditoitu laboratorio, joten meidän tuottamat tulokset on täysin puolueettomia ja jäljitettäviä. Ja tässä tutkimuksessa, siis tutkimuksen tilaajanahan toimi Teboil ja tutkimuksen toteuttavana tahona toimi tämä meidän öljylaboratorio. Ja sitten tosiaan, kun niitä 23 eri hydrauliikkaöljyä tutkittiin eri ominaisuuksilta, niin missä siellä tuli isoimmat erot, minkämoisissa ominaisuuksissa? No kyllä juuri nämä parametrit, mitä me valittiin siihen niin kuin painoarvoltaan tärkeimmäksi, eli toki se, että toimii laajalla lämpötila-alueella, eli viskositeetti-indeksi, toimii kylmissä olosuhteissa, eli -20 asteen viskositeetti, ja sitten lisäksi nämä vedenerotus, ilmanerotuskyvyt, mitkä on erittäin tärkeitä ominaisuuksia hydrauliikkaöljylle, ja ennen kaikkea sen koneen toimivuuden, käytettävyyden ja keston kannalta. Ja sitten kaikkia tietenkin kiinnostaa tulokset, niin jos ihan niin kuin tutkijan silmin katsot siitä, minkämoisiin tuloksiin siinä päädyttiin, niin mikä on sellainen analyysi siitä? No 23 tutkitun öljyn joukossa niin havaittiin, että siellä on iso määrä erittäin hyviä öljyjä, joista kuluttaja voi omien mieltymysten mukaan sitten valita itselleen sopivimman öljyn. Toki siellä muutamat öljyt erottuu hyvin paljon eduksia justiinsa kylmäominaisuuksien osalta. Ja sitten valitettavana puolena tutkimus paljasti myös sen, että sinne joukkoon kuuluu myös öljyjä, jotka eivät läpäisseet vaadittuja parametreja moneltakaan osin, joten niiden käyttöä en kyllä suosittele. Eli tosiaan niitä tuloksia voi lukea ainakin sitä kautta, että kannattaa hyvin tarkkaan tutkia ne hydrauliikkaöljyt, mitä työkoneessa käyttää, koska ne on kalliita koneita, että siellä voi tulla ihan tietämättä myyttää niin kuin isoa vahinkoa, kun ottaa vääriä öljyjä. Kyllä, se on juurikin näin, ja kannattaa miettiä sen oman lompakon kautta, että kannattaako yrittää säästää joku pieni sentin osa ja sitten aiheuttaa sitä kautta mahdollisesti isoja haasteita koneille ja laitteille. Jos sinä niin kuin öljyalan ihan maailmanluokan huippututkijana, sulla olisi mettäkone, niin mihin sä kiinnität huomiota silloin, kun sä valitset sinne hydrauliikkaöljy? No toki mä haluan, että se öljy täyttää ne standardivaatimukset ja mieluummin ylittää ne. Ja niin silloin tietysti kiinnitän huomiota siihen, että sen öljyn lisäaineistus on riittävä, sen voitelevuus on riittävä, puhtaus on riittävä ja että se toimii sillä lämpötila-alueella, millä mä koneita käytän. Ja sitten tietenkin niin ne kun siitä laskee yhteen ja sitten vielä
hintakin sillä on järkevällä tasolla huomioiden nimenomaan nämä ominaisuudet, koska eikö se ole vähän väärä paikka säästää joitain senttejä tai euron litralta, niin hydrauliikkaöljy, kun puhutaan miljoonankin työkoneesta, mihin sitä laitetaan. No olen täysin samaa mieltä asiasta, että kyllä itse suosisin laadukkaita ja tutkitusti hyväksi osoittautuneita öljyjä ja sen jälkeen katsoisin sitä hintaa. Ja sitten niin testin teettäjä Teboili niin pärjäsi varsin hyvin omilla tuotteilla. No kyllä, heillä oli mukanaan 2 öljyä tässä ja toinen sijoittui erittäinkin erinomaisesti ja toinenkin erittäin hyvin. Ja sitten tosiaan erittäin arvokasta tietoa saatiin näistä hydrauliikkaöljyistä, mikä on loppukäyttäjien etu, että tehdään oikeita valintoja. No kyllä, että näkisin, että tälle tutkimukselle oli kyllä selvästi paikka, tilaus ja aika. Ja mielestäni se tehtiin nyt juuri oikeaan aikaan ja siinä on erittäin kattava joukko öljyjä, joten siitä on kyllä kuluttajalle varmasti iso hyöty. Eli hydrauliikkaöljy on nimenä monella, mutta siinä kannattaa kauppiaan kanssa sitten jutella vähän enemmänkin kuin siitä logosta ominaisuuksista. Tehdään oikea valinta sitten oikeaan koneeseen. Kyllä, että keskustelemalla ne asiat parhaiten selviää. Kiitos Tommi, tämä oli hienoa informaatiota erittäin tärkeästä aiheesta. Kiitos paljon.